Aloitetaan E. Hartikainen Oy:n tarjoama lehdistötilaisuus Korisliigan runkosarjaottelusta Kataja Basket Kouvot. Ottelu päättyy lukemiin 91-100. Äänentoistosta vastaa kuva ja ääni. Aloitetaan pressi vierasjoukkueen edustuksella Arni Korkeatupa. Joku joskus sanoi, että kun tarpeeksi johat alussa, niin se saattaa riittää loppuun asti. Ja se tapahtui teidän kohdalla tänään, ensinnäkin onnittelut voitosta ja miten kommentoisit ottelua? Yes, kiitos. Ja meillä tuli harmittava honkatappio tuossa noin. Päätettiin vähän kokeilla, että miten Kataja reagoi sitten tällaiseen paikkapuolustukseen. Se toimii aika hyvin siinä alussa. Ja toisella puolella sitten Kataja sai siitä aika hyvin pääsi mukaan ja pääsi tosi lähelle, mutta voitettiin kuitenkin silti. Ei ollut kaunis voitto, mutta kuitenkin. Joo, kotijoukko tosiaan koki teidän takamiehen, voiko sanoa vihaan, mutta ainakin peliliikkeet. On tuo Deshaun Taylor kyllä on se hurja kaveri. 35 nuppaa tänään ja 3 levyä, 5 syöttöä. Ja aika tärkeässä roolissa oli hyökkäyspäässä. Joo, kova on pelimies, hyvä on niin kuin joukkuekaverinakin, että ei ole muuta positiivista sanottavaa kaverista. Lehdistölle ei kysymyksiä. Kiitos Arni ja onnittelut voitosta. Kiitos. Otetaan vierasjoukkueen päävalmentajan Jyri Lehtosen kommenteilla. Jyri, onnittelut voitosta. Tuossa Arnelle sanoikin, että alku oli sen verran plussaa, niin riitti loppuun asti. Siltä kotijoukkue kovasti tuli kyllä perästä, mutta kestitte loppuun asti, niin olet varmaan jokseenkin tyytyväinen tähän otteluun. Mä olen tosi tyytyväinen monenkin asiaan siellä, että ensiksi hyvin vähän harjoiteltu puolustus, niin miten pystyttiin toteuttamaan sitä alussa ja ei auttanut Katajalla aika lisät, että ei saanut sitä niin kuin purettua sitä meidän puolustusta. Ja tiedossa oli, että puoliaika kun on 20 minuuttia, niin sinne kerkeä keksii vaikka koko laji uudestaan. Ja sitten tulikin ja pilkkosen siinä kolmannen jakson alussa sen meidän paikkapuolustukseen ihan totaalisesti ja mentiin mieheen ja ei saatu rania loppumaan. Mutta niin kuin monesti, niin ne asiat, mitä puolella on puhuttu, niin ei välttämättä toimi enää pelin lopussa. Sitten viimeisessä 4 minuuttia takaisin paikkapuolustukseen saatiin riittävän määrä stoppeja ja just sopivasti levypalloja ja lopputulos on toi. Joo, siellä sovittiin, että en ottaisi puheeksi, mutta lupaavalta näyttää toistaiseksi sarjataulukko, niin aikaisemmin kuitenkin sanoin, että sillä jatkosarjalla ei ole väliä, että ollaanko ylemmässä vai alemmassa, mutta varmasti playoff-paikka kyllä kiinnostaisi tässä vaiheessa. Niin. No, sillä ei sinällään ollut mitään merkitystä, että ollaanko ylemmässä vai alemmassa, mutta se tietysti, että se ottaa sen, jos me nyt ollaan, mä en tälläkään hetkellä tiedä, että ollaanko me ylemmässä vai ei, ja toivon mukaan meillä on yksi peli pelaamatta, mutta se ylempi jatkosarja, niin se mahdollistaa sen, että jos tulee taas loukkaantumisaalto tai influenssa tai joku muu, niin jos se tapahtuu tuolla alemmassa loppusarjassa ja häviää sen takia 3-4 turhaa matsia, niin silloin voi olla, että ei pääse playoffseihin ollenkaan. Tämän kauden loistavasti aloittanut Joel Mäntynen tänään pikkusen vajaa 10 minuuttia. Onko vielä minuutti rajoituksella vai oliko ihan tämmöinen? Ei ole minuutti rajoituksella. Että nuori pelaaja, kun se on 2,5 kuukautta sivussa, niin jotta se pääsee samalle huipputasolle, millä se aloitti kauden, niin siinä menee saman verran aikaa. Se ei tapahdu hetkessä. Ja tietysti tämmöisessä pelissä, missä pelattiin paljon paikkapuolustusta, niin amerikkalaiset pelaajat pelaa paljon paikkaa. Täällä Suomessahan ja Euroopassa ei pelata paljon paikkapuolustusta, niin pyrin pitämään niitä jenkkiä tietysti aika paljon kentällä. Hyvä. Ei lisää kysymyksiä. Onnittelut Jyri voitosta ja tsemppiä tulevaan. Kiitos. Jatketaan lehdistötilaisuutta kotijoukkueen kommentein pressissä Katajalta Tomas Tumba ja Petri Virtanen. Masi, alkuun vierasjoukkue otti aika pitkän johdon ja urhollisesti kiritte aina tasatilanteeseen asti, mutta ihan jotain tuli sitten siinä lopussa, niin miten sä näit ottelun lopputulokset, mitkä asiat johti tähän? Mä näin alussa sen, että me ei oltu Raamin pelaamaan yhtään, että vastaan mitä ne halusi. Sitten kun me lähdettiin parantamaan tokan puolelta, niin tai alettiin tekemään omia juttuja, niin kyllä me sen kautta päästiin pelin mukaan. Miten sitten lopussa, kun tilanne tosiaan pääsit tasoittamaan tilanteen, niin siinä lopussa, että oliko se hyökkäyspään sitten menetykset vai mitä siinä lopussa sitten? Joo, menetykset ja sitten pari virhettä puolustuspäässä, niin se maksoi pelin mun mielestä tänään. Lehdistöllä
Ei kysymyksiä. Loppuun vielä ennen kuin karkaat, niin Korisliigan pisteennätys, jos nyt ihan oikein kuulin 18 pojua, niin miten nopeat kommentit omasta suorituksesta? En tiedä. Ihan hyvä. Hyvä vastaa. Ei enempää Masille. Kiitos Masi ja Temi. Lopetetaan lehdistötilaisuus Kata ja Basketin päävalmentaja Petri Virtasen kommentteja. Niin, Petri, tuossa mä sille sanoinkin, että miten toi ottelu lyhykäisyydessä meni, niin miten kommentoisit tätä ottelua? Kohvalta erinomainen veto tuoda nyt klassikko 2-3 paikka tuohon otteluun. Ja täytyy vielä päävalmentaja Jyri Lehtosta kysyä, että oliko tämä suunnitelmissa jo ennen kuin Tumppi Hirvonen oli tiedetietoon sivussa, vai tuliko tämä päätös vasta sen jälkeen, että tämä selvitellään tässä vielä illan aikana. Ja pahinta, mitä siinä niin voi käydä, kävi, eli me niin oltiin tosi passiivisia hyökkäyksessä, me ei ole ehditty, tai ei olla harjoiteltu kovin paljon paikkaa vastaan hyökkäämistä, varsinkaan ilman Hirvosta, niin ei kertaakaan. Ja sitten se vielä niin kuin vaarallisempi skenaario tapahtui, että me passivoiduttiin puolustuksessa tosi pahasti siitä ja me oltiin, niin kuin hävittiin jokaiset yksi vastaan yksi tilanteet ensimmäisellä puolella puolustuksessa. Ja tässä Eurokoriksessa, kun on vain kaksi aikalisää käytettävissä minuutin kestolta, jota tuomarit niin kuin hyvin tarkkaan vielä valvoo, niin se on niin kuin hirveän hankala ehtiä käydä asioita läpi muuta kuin yhden asian ehkä sen puoliajan aikana. Ja me jätiin hirveän kauas sitten ekapuolijalla, mutta se mitä tästä niinku pelistä on hyvä ottaa mukaan on se, että kun me tehtiin puolijalla muutama ihan pieni muutos, ehdittiin vähän aikaa käydä asioita läpi, niin toisella puolijalla se niinku näkyy selvästi siinä pelaamisessa, niin hyökkäyspäässä, kun sitten kun saat muutamia onnistumisia siellä päässä, niin se myös kantaa, yllättäen antaa energiaa myös siihen puolustustyöskentelyyn. Ja me tehtiin hyvä työ, me päästiin tasan 89 tilanteeseen, mutta lopussa maksettiin sitten kuitenkin voiton verran hintaa siitä, että kauhean määrä energiaa jouduttiin käyttämään toisen puolella siihen, että saatiin sen ensimmäisen puolen erokurottua umpeen. No siihen sä varmaan jokseenkin olet tyytyväinen, että joukko on kyllä tällä kaudella osoittanut sitä niin kuin kirikykyä, että jos ollaan takana isosti, niin puoliaikamuutoksilla niin yleensä se kurssi kuitenkin löytyy, vaikka nyt tällä kertaa se ei riittänytkään loppuun asti. Joo, näytti. Siis pelihilme oli toisella puolella erittäin hyvä. Ensimmäisen puolella niin ollut kahta sanaa, että kuka tahansa, kuka oli katsomassa, niin pystyi niin näyttämään, että kummalla joukkueella tässä niin on isompi panos tällä hetkellä tässä yksittäisessä ottelussa, ja se kyllä näkyy selvästi. Nyt kun katson tuon videon nauhalta, niin mielenkiintoista niin katsoa, että voi olla, että 4-4 jaksolla niin huilauttaisiin muutamaa pelaajaa siellä jossain välissä, että nyt siellä tuli viimeisen neljänneksen niin isot minuutit aika monelle pelaajalle, kun koettiin, että se on meidän niin kuin todennäköisyyksien mukaan paras tapa taistella voitosta tänään. Loppuun vielä Tomasin pelistä kommentti. Mies tietysti itse totesi hyvin lyhykäisesti luonteeseen kuuluu, että ihan hyvä. Mitä sä valmentajana olet meiltä tosiaan pisteennätys tänään? Ja ei varmaan ihan turhaan poika noita minuutteja pelaa näissä peleissä. Ei pelaa. Hänelläkin oli ottelun alussa niin vähän vaikeuksia niin kuin ehkä sen itseluottamuksen ja röyhkeyden kanssa, mutta sitten kun sai yhden kaksi onnistumista, niin varsinkin toisella puolella oli erittäin aktiivinen se hyökkäyspäässä ja uskalti ottaa niitä ratkaisuja ja ottaa heitot ja hyökätä paikan keskelle juuri niin kuin paikkaa vastaan kuuluukin paljon. Mitä sitten tästä eteenpäin? Nyt on tosiaan runkosarjamatsit pelattu ja jatkosarjat tietysti tulee tosi nopeasti vastaan. Miten seuraavat päivät? Totta kai me ollaan niin kuin nyt lähtökohtaisesti niin hyvin tyytyväisiä kuitenkin tähän runkosarjan sijoitukseen, että me ollaan kolmansia runkosarjassa, vaikkakin tänään tappio tuli ja tästä opit mukaan, mutta mun mielestä meillä on niin kuin hyvä tilanne lähteä nyt, tai erinomainen tilanne lähteä tuohon jatkosarjaan, että me päästään niin kuin joukkueen näkökulmasta, niin sanoisin, että meidän niin kuin seuraava luonnollinen tavoite on sitten lähteä tavoittelemaan kotietua ensimmäiselle kierrokselle. Ei lisää kysymyksiä. Kiitos Pete ja tsemppii ylempään jatkosarjaan. Kiitoksia.